Arvoisa rouva puhemies! Todellakin annetaan 6 miljardia, saadaan 3 miljardia, joista ei saada itse edes suoraan päättää, mitä niillä tehdään, vaan niissä on reunaehdot täysin mukana. Omaa rahaa jaetaan ja kehutaan, että me saataisiin rahaa EU:sta. Tämä on vähän silmänkääntötemppu vailla vertaa. Tähän ei oikeasti pysty kuin keskusta. Edustaja Ovaska.